Ja mistä tämä kaikki sai alkunsa, on se, että mä luin Iltalehden uutisotsikoita, jotka on mennyt huolestuttavaan suuntaan. Ja mä kysyin, että ymmärrättekö te ihmiset, kuinka kusessa tässä kohta ollaan. Niin mä en sitten tiedä, että onkohan se tää te-sana jotenkin triggeröinyt tämän kundin ja hän luulee, että minä olen jotenkin eri junassa hänen kanssaan ja että minä olen Venäjän myönteinen, ihannoin Venäjää, koska hän kuitenkin käy minua ryssäksi haukkumassa. Mä en ole itse asiassa kenenkään puolella. Mä en ole Venäjän puolella, mä en ole Ukrainan puolella, mä en ole kenenkään puolella. Mä en tue sotaa millään tavalla. Mä oon edelleen sitä mieltä, että rauhan neuvottelut on saatava käyntiin ja ihmisten tappaminen on lopetettava, koska se on sairasta. Mä en hyväksy ihmisten tappamista millään. Ja mä en ymmärrä, miksei tää kundi, mitä tää äijä ei tässä hommassa ymmärrä, mutta sen saa selvittää poliisi ja siellä on 5-numeroinen korvausvaatimus tulossa. Ja tää on ihan täysin sama asia, kun toinen metsästää ja syö jäniksiä ja toinen hakee salaatin kaupasta. Niin silti nämä voi olla kavereita, vaikka tää salaatin syöjä ei hyväksy niitä jäniksen ampumisia. Ei se, joka syö salaattia, rupea soittelemaan sen yhteistyökumppaneille tai metsästäjän, että hei, tiedättekö, että Jaska tappaa vittu jäniksiä? Ai te hyväksytte jänisten tappamisen, että okei, joo, hyvä tietää. Se, että vaikka sulla on eri elämäntapa, sä syöt salaattia, toinen metsästää, te voitte olla silti kavereita. Vaikka te ette jaa samoja ajatuksia kaikesta, te voitte olla silti kavereita keskenään. Se, että mitä mieltä mä oon vaikka bensan hinnasta, niin se ei vaikuta minun työn tekemiseen millään tavalla. Mä teen mun työni ihan yhtä hyvin. On se bensa sitten mun mielestä ihan vitusti liian kallista ja sun mielestä ei, niin mun työn tekeminen, niin se on ihan yhtä priimaa joka tapauksessa. Ja miettikää miten noloa tää on, että toi käy jollekin ventovieraille ihmisille laittelee viestiä ja sitten ne lukee siellä, että mitä tää äijä selittää. Ja vielä se, että hän ei edes tiedä mitä mieltä mä ylipäätään olen. Ja ja se mielikuva mikä hänellä on, niin on vielä virheinen ja väärä kaiken lisäksi. Että se käy ryssittelemässä mua ja sit mä en olekaan edes Venäjän puolella. Vittu miten noloa. Ihan todella noloa.